Moikka, täällä El Pescaneli ja Minto Petso. Me ollaan siis elikkä mummulla. Joo, sä nyt tällä kertaa meikään. Joo, mummulla. Ja mä oon nyt Petsillä, koska mun Petsit ei oo täällä. Joten mennään ykkösiä. Tää on siis ouduttavat osa 2. Ykkönen on se, kun mä syön niinku pienestä kupista, niin mun pitää aina syödä sitä niinku isolla lusikalla. Ja aina kun mä isosta kupista syön, niin mun pitää pienellä lusikalla sitä syödä. Mäkin voin kertoa tässä autoja tapoja, mistä voidaan. Sitten seuraavaan. Se on semmonen, aina kun mä talvella pihalla kävelen, niin sitten aina kun mä näen joku iso lumikasa, mun pitää aina hypätä sinne naamaajalla. Ja nyt mennään 3. Kuulette surinaa taustalla, niin me kuvataan Pakkasen päällä. Kyllä. Ja nyt tulee se 3. Se, että hei hei. Ja sitten se on myös se, että niinku, kun mä ostan uusia tavaroita, jotain ihan vaan uusia, niin mun on aina pakko vaan niinku monta tuntia niillä väsätä. Niinku koko päivän suunnilleen. Tässä oli nämä 3 outoa tapaa. Ja nähdään seuraavassa osassa ja seuraavassa videossa. Moi moi! Moi moi!